Ulos nyt sen kanssa. No niin. Juni helppo, mihin vittuun sä lähit? Riittääkö se Spektrumissa kantamaan tonne auton ulkopuolelle? No ei. Tää ollaan ihan limiteillä. Tule. Kisu. Älä saatana tunnu nopeasti. Älä mene sinne tai sinne. Noniin. Vähän tasaisemmin, hei. Ei oo helppoa. No. Nyt me tuu. Loppuu akku. No anna mennä. Saat sitä videoa? Koko ajan. Invertettinä NCPX auto. Miten sä ajattelit laskeutua? Katso jotenkin. Ulos ilmeisesti. Oota. Se voi... Ei.